Ja näin siellä otettiin löysät pois tuolta vetolaitteesta. Vihreää lippua näytetään. Manon Fools ehkä kuluttua liikkeelle. Ja näin kierrokset kohdallaan kutsuta ylös ja lähdetään etenemään. Ja 100 metriä. Pull. Elikkä pullia taas koko ajan. Elikkä jännäksään tää menee. Niin kuin ollaan todettu, niin nyt on huiput vastaan toisiaan. No det är toppgrabbar mot varandra. Det här betyder då att... Mä muistan silloin aikojen alussa, kun näitä naiskilpailijoita oli mukana runsaastikin. Oli Pirjo Kakkusta kaikkia muita, jotka kilpailivat. Mutta tänä päivänä tosiaan Manon ja näin. Manon Fools, Agrifac Interaction. Ja näin, nyt on Manon Foolsin kohtalon hetket. Nyt pitäisi pystyä vetämään yli 87.15, mikäli hän ajaa sitten tuonne podiumille palkintokorokkeelle. Ja silloin on nyt keskalta kyllä aika lähellä, jos oli 85.36, vajaa 2 metriä Manon Foolsista. Ja Harri on muuten ainoastaan 3 kilpailijaa mukana enää sitten vetämässä. Eli silloin Saabo, Akka Brüter ja Terminator. Nämä 3 enää. Siis